No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, täällä ollaan vähän eri maisemissa, mihin viimeksi jäättiin nimittäin tuossa. Kaikki varmaan muistaa, kun viimeksi jäättiin semmoisen kariko ette ja siitä oli puheen jatka, mutta kävi pieni kömmähys. Siitä jo tosissaan jatkoin. Ja mopo menee ollut, mutta siitä tosissaan jatkoin. Täällä on munaa, saamari. Pääsiäismunaa. No niin. Lintu on mulinut tänne munaan näkyjä, no jipii. Niin jäätin siihen kariko ette, sitä piti jatkaa, mutta kävi sille, että lähdin nauhoittamaan ja huomasin, että jahas. OPS nauhoittaa niinku mustaa ruutua. Niinku moni tietää, ketkä käyttää, että kun se aina pitää sitä geneistä vaihtaa, niin se tosi mulla harvoin unohtuu, mutta oli unohtunut, niin ääni kuuluu, mutta kuva ei näkynyt, niin. Mutta niinku nyt voin sanoa, että ette missannut mitään. Mä teen vaan tämän tähän. Kävin tuolla yllällä vähän luuttaamaan, se toimisi takaisin tuonne ylös. Täällä oli arkku, se oli tyhjä käytännössä, ei ollut mitään semmoista aaretta, mitä olisin tarvinnut. Ja nyt sitten ruvetaan niinku hakkaamaan tätä puuta ja aletaan tätä peliä pelaamaan eteenpäin. Nimittäin nyt tarvitaan taas kaikkea tavaraa tosi paljon. Se on niinku semmonen tilanne, että mulla ei oikeastaan niinku puuta ole juuri ollenkaan. Eikä paljon mitään ruokaa mulla on kyllä tarpeeksi. Se ei lopu ihan heti kesken. Tai niinku muuten aika heikosti kyllä nyt ollaan pelissä päästy eteenpäin. Ei ole oikeastaan mitään tavaraa meidän säästössä. No muovia kyllä on. Mutta puusta meillä on huutavaa pulaa. Niinku varmaan tiedättekin. Ja sitten tosi monen niinku videon kommentteihin tulee, että rakenna sitä, rakenna tätä. Mutta niin kuin varmaan ymmärrätte, en voi rakentaa oikeastaan mitään. Vaan niinku nyt pitää tavallaan tehdä semmonen homma, että mä ruppeen keräämään puuta arkkuun. Ihan niinku keräämällä sinne iso arkkuun kerään puuta ja muovia. Sitten kun mulla on tarpeeksi niitä, niin mä sitten vaikka yhtä jakson rakennan jotain yläkertaa. Verkoille noita suojia rakennan. Jo tämmöstä. On tullut tosi paljon kommentteja, että ne verkot kannattaa suojata niitä lautuilla, mutta kun niin, ei oo puuta oikeastaan. Niinku tässä on mun kaikki puu. No mulla on 40 puuta. Kyllä se oikeastaan niihin riittäisi, mutta haluan niinku rakentaa ekana yläkerran. Mitä ihmettää? Nyt jo mutta tuo pätkä. No niin, sinne lähti. Joo. Tuo niinku hajon tosi ärsyttävä, kun itestä tätä pelaa tää peliä. Niin kun lähtee ottaa tuonne tekemään, niin se hai hyökkää. Joo, tiedän, että voi tehdä sen syötinkin, mutta mulla ei oikeastaan nyt yhtä kallaa ole, mihin mä voisin syötin tehdä, niin mistä voisin syötin tehdä, niin semmoista. Nyt ollaan täällä saaren edustalla, tuo on nyt tutkittu saari ja meillä on täällä kaksi hinkkeä, niin kuin näette. Sitten saan tuon munan tuossa äsken. Vesimelonia löytyy, eli ruuasta nyt tämä on meidän ruoka-arkku. Ei ole sitä pulaa. Löytyy kookosta. Siemeniäkin meitä löytyy. Tämäkin arkko ihan turvoksissa näistä. Joo. Alkaa olla tällä tilaa. Tila ja arkut loppuu. Tehdään niinku tälleen nyt, että hyvän tänne puuta. Tuon verran nui ja niinku näette, muovia kyllä riittää. Joo. No tuo joutaa nuoltosta pois. Nuo köydet, niitä ei tarvita mihinkään, niin vie vaan tilaa ja täällä niin kuin näette, on hai paistumassa. Tosissaan tapoin se hain niin kuin viime jakson lopussa. Se ei kuollut, mutta ihan yhden kerran sitä löin, niin se kuoli sitten. Eli tosi lähelle päästiin sen tappamista. Niin nytten sitten pitäisi tuo pohjaluuttia. Tarvittaan pari niin kuin tiiliskiveä, niitä kuivia, niin saadaan tehtyä se sulattamo. Sitten joku kommentoi, että kerää merilevältä pohjasta, niin se saa sulatettua siinä uunissa sitten. Ja siitä tulee sitä liimaa tai mitä onkaan semmoista liiman tapaasta. Ja tarvittaa nyt aika paljon, niin kuin näette, tuolla on sitä merilevää. Nyt lähdetään sitä keräämään ihan kohta ja näin. Eli saveutu niin kuin ihan ok mallillaan. Nyt vaan tarvittaa niin kuin raaka-aineita rakennukseen. Eli heti kun saadaan tarpeeksi kaikkea tavaraa, niin ruvetaan rakentamaan ehdottomasti toista kerrosta. Tehdään niin kuin verkkoja enemmän tänne. Suojattaa ne verkot. Tehdään semmonen kunnon näkötori. Tämä on niin kuin tämmönen hätä juttu vaan tässä, että pääsee tuonne ylös. Ja se voi nyt tuossa pitää niin kauan kuin sitä tarvii.
Sitten kun minä tokakerroksen päälle voi rakentaa semmonen torni ja kasvihuonekin voidaan tehdä. Niin sitten meillä on kaikki mallilla, mutta nyt lähdetään tonne tosissaan tonne järveen. Jahas. Aikaan tuo keihäs, niin se ai ei tapaa meitä ja ai niin muuten haista tuli puhe olle niinku mieleen. Tämän pään voi laittaa tähän näin, niin otte kommentoin, että laita hainpää päähän, niin nyt on hainpää päässä. Joo, tosi hauskaa kyllä. No on tämä hänetin näköinen, lähetän nyt tänne levänkerruun hommissa, näköjään hai tulee perässä jo. On tuo kyllä kumma homma. Se vaan jaksaa minua tuo hai kiusata ihan koko ajan. Ja varmaan kohta tulee taas sitä kimppuun. Niinku mistä suunnasta, ois kivaa tietää. Sieltä, ei se väisti muuten nytte. No nyt se taas tulee päälle. Ja se miten se osuu tuosta minnu. No niin, kekee. Peli on ohi, luovutan. No en luovuta, mä tulen niinku kerramman tätä hiekkaa. Kohta olisi sisäpistettä, saadaan tehtyä se uuni sitten. Ei perhana nyt muuten säikäin, nyt säikäin. Jumaliste, tuo hai on ärsyttävää. Se tulee taas, mä kuolen nyt varmaan. Mä en kuollu. Niinku miten tuota voi oikeesti... Joo, nyt minä lähden kotiin, nyt lähdetään kotiin pojat. Mä tarvin oikeesti jousipyssy, mä voin tappaa tuo hai ennen kuin mä tulen tänne. Tai laittaa sen syöti oikeesti, syöpi sitä sitten. Tämä on niinku, ihan niinku... Päätöntä mennä, kun mä tonne vetteellä se iskee minuun. Niin pitää varmaan ensi kertaa se syötti sitten. Tähän tuo pohja luutittua kerrallaan. Joo, tämänkin saa tänne. Aa, saaltettua räpylät. No niin, ihan jees. Ja sitten niinku... Joo, tämä arkku on tälläkin täynnä, eli... Pitääpä tehdä uusi arkku. Tehdään semmonen iso arkku suoraan. Niinku semmonen täältä. Tää on tämmönen kunnon arkku. Vaan se tämän toisen vieren tänne. Näin, ja nyt niinku tehdään sille, että tää olisi järkevintä tehdä. Mitäs täällä on? No tämä on kyllä ihan turha arkku tämä. Kun näitähän saapi kerättyä näitä justita kun vahvaa haluaa. Vedetään nuo pois. Tähän tää yksi arkku noille muillekin sitten tehtyä. Tai niinku tyhjäksi. Oli just tolle munalle ja sun muille. Noin heitetään pohja ihan turhia rumuja on nuo vielä. No niin, nyt laitetaan tänne tätä viidiä, siemeniä. Ja menee, no mä joutaa tänne. Vähän meillä on täällä, joo. Ja nyt saadaan taas tuo kalaa tuonne paistumaan. Niinku nämäkin vie puita nämä laitteet täällä. Mikäs tuo oli? Varmaan sun tuon kivikkon. Niin nuo... Nuo vie polttopuita, niin meillä niinku koko ajan puutkin vähenee. Ei riitä, että tätä saaria luuttaa. Ja varmaan pitäisi tehdä semmonen homma, että ruppees varmaamaan täällä itse puita. Tekis kunnon semmosen kasvihuoneen täytteitä isoista taas puita kasvamaan niihin ja... Silleen saisi kyllä puita ihan hyvin varmasti. Lähetään nyt taas tuonne pohjalle. No no, sieltähän se taas hyökkäs tämä saamarin mulkkuu. Oi voi, tämä hae on oikeesti tosi ärsyttävä. Eikö taita saa pois mitenkään päältä? Tuo niinku, ei tuo pelota enää, tuo hae minua enää ollenkaan. Se on niinku tosi ärsyttävä vaan nyt tässä. Ei niinku mitään järkeä. No niin, nyt lähdetään taas tuonne pohjaan. Tuo hae... Oi, mikä tuo ääni oli. Melkein paskoo housu, mutta... Kehtaan sen tarkemmin mainita. Nyt tästä tulee kohta naamalle joku. Ne ovat tulla nyt tänne. Mä tapaan sinut. Nui. Näitä nyt tähän tälle hetkeksi. Voi voi. Tämä on niin, niin mukava peli, mutta niin ärsyttävä samalla tavalla tuo hain takia. Se oli alkuun se ihan mukava, koska se oli niin vähän silleen pelottava, että mitä se tekee. Nyt sen... Niin joo.
Niin nyt sen tietää mitä se tekee, se aina hyökkää samaan aikaan tuonne lauttaan. Kun nyt tietää sen kaikki liikkeet, niin se ei niinku pelota enää yhtään, vaan se on nyt tosi ärsyttävä. No tulee nyt tännekin vielä sitten leikkimään. Eli mä nyt tarvin yhden poltin ja yhden semmosen liimajutun. Niin mä saan tehtyä sen poviin. Sitten muuten tohaa ottaa damaakkehän kunnolla. Mä käytän kaikki energian ja mitä mulla on, niin tuo hain tappamisse aina. Semmonen. Tää menee hain nimittäin nyt tunteisiin tässä. Tämä saari on niinku, näette, täällä ei oo mitään enää meille. Onkos täällä... Mä tarvin niinku vielä jonkun verran sitä tavaraa tätä pohjalta, että mä saan tehtyä ne tiiliskiveet. Niin sitten saahan se luottamo ensi jaksoon. Ja taas se lähtee meidän päälle. On se kumma homma. No niin, hei hei. Ja se kääntyy taas. Joo. Vähän niinku kyllä näette, että ei tämä mukavaa tämä haen kanssa leikkiminen enää tällä oo. Onko niinku täällä nyt missään meille mitään? Täällä on lankku, kiitos. Onko niinku mitta hiekkaa nyt täällä pohjalla meille? Hai on täällä jossain taas. Minä aistin sen. Tai missä se nyt täällä on? Ai se on tuolla nuinkaan. Nyt meillä on aikaa, kun se on noin kaukana. No niin, se tulee taas meidän päälle. Ei tulekaan. Äkkiä ota talteen sorat sieltä. No nyt se tulee taas päälle. No niin. Kekee. No niin, saatiin hyvä osuma. Haetaan lisää täältä. Kohta lähetään muuten karkkuun. On tämä kyllä, kun yhtä haeta pitää tällä pelätä. No niin, hei hei. Nyt lähetään pois. Kotia vaan. Mulle riitti. Niin kyllä tuo hae vielä saikkaa tuolla veessä. Se tulee niin yllättää, mitä puuttuu. Tätä puuttuu 3 savvee, joo, ja 1 hiekka. Niin vielä on takaisin mentävä, jos halutaan saada tehtyä se hommeli, eli se sulattamo. Joo. Varataan nämä tuonne arkkuun sitten. Joo, ja se niinku hae, että me haen päätä edes pelkkää, vaan se hyökkää vielä kovemmin tuohon. Ai, tuolla on lintu munimassa, antaa munia ihan rauhassa. Kun niinku sanoin kommentissa, että tuo muna on niinku pelin parasta ruokaa tai yksi parhaista, eli kannattaa antaa linnun tuossa rauhassa munia. Ja sitä taas tulee. Pitää niinku kahtoa tarkasti missä on hiekkaa. No tuolla on. Onko tuo savve? Näkkiä pohjan. Riitä hakka. Ja siitä taas hae tulee. Mulla niinku näkyy, kun se rupee syökkäämään. Ei, minikä se meni. Äkki. Ota talteen. Nyt taas tulee jumskare kohta. Missä on hae. Ai. Tähän on taas tultu. Niinku täällä merellä niinku tuo hae on ravintoketju huipulla, ei ihminen, kun yleensä ihminen on sillä huipulla, mutta täällä vesillä ei oo. Täällä niinku ihan muut hallihtee täällä. Niin nyt tarvitaan 2 savimöykkyä josta, niin sit ollaan valmiita. Lähtemään tää pois. Jäi muuten varmana lähe ennen kuin mä saan ne. Se on nyt ihan varma homma. Nyt tässä on toinen. Jes, nyt lähetään pojat kotiin ja lähetään kauniiseen Suomelta mereltä pois. Tämä ei ole hauskaa tämä peli enää hain takia. No niin nytten, hyvä nämä tänne, oi täällä taas munaa, jes. Meillä on 2 munnaa täällä, ne voidaan keittää sitten tai sitten paistaa vaikka jossain pannulla. Sulkalyyvän tuonne. Nonni, nyt vaan niinku... Meidän pitää, eikö? Joo, meillä on 4 noita. Sen piti olla... Oliko se 6?
Kato ottaa äkkiä. Täältä näin. Eikö? Eikö täällä se mä oon oppinut jo sen tekemisen? Täältä. Joo, 6 noita. Selvä. Niin nyt ankkuri pois ja lähetetään tätä äkkiä pois. Täältä saarelta. Niin mä teen tämmösenkin tähän tämän tuulijutun. Niin sitten nähdään mistä tuulee. Noniin, eikö lähdepä nyt liikkeelle? Eikö se tuulee tuonne päin? Oho! Nyt niinku, että se on vähän niinku jumi, se pitäisi tohon melaa tehdä nytte. No ehkä mä tästä pääsen irti. Tai sitten en. No pitääkö se melaa tehdä sitten, niin päästään sitä lähtemään. Mä se meillä ei muovia sitten yhtään. Nytten. Tämmönen puumelaa. Täällä niinku pääsee varmasti meloomaan. No niin. Pesä se liikkumaan. Nyt on vähän huonommin kuin tuo alku oli tuohon kivikkoon. Nytten. Tätä tälleen. Ja hai lähtee tässä hyökkäämään. Katsotaan, että lintu häviää tuossa kohta. Vielä vähän. No niin, nyt lähettiin siitä irti nuin. Nytäköjään. Hei. Elää oikeesti. Kiitos. On niinku hai oikeesti on aivan saamarin ärsyttävää. Tääpä menemään nytte. Vaan tuulta päin tuo ja se on morjens, saarille vaan, ei tule ikävä. Niinku nytkin vois tämän lautan tässä kääntää, että nämä on eillä, mutta tää nyt olla. Niin joo, semmonen jakso tänne, olipa taas säätämistä. Voin sanoa, että otettiin varmaan takapakkia enemmän tänne. Nyt niinku näette, meillä ei ole puuta ollenkaan, meillä on 9 puuta jäljellä. Ja nuotiin jo menneet koko ajan lisää noita puita ja sitten on myös semmonen homma, että tää pitäisi kerätä kii. Eli nyt varmaan ensi jakson sitten ruvetaan tällä kunnolla vaeltamaan, lyyvän täyskeräys päälle ja ruvetaan keräämään sitä puuta nyt talteen ihan oikeesti, että menikö pääsee rakentamaan joskus tää peliä ja lauttaa eteenpäin, niin kiitos kaikille. Ei ollut varmaan mikään paras jakso kyllä. Mutta niin kuin näet, nyt meillä on tämmönen tornikki, mistä nähdään sitten ehkä vähän kauemmaksi. Eli kyllä paljon aata. Mutta joo, kiitos. Peli jatkuu taas. Tää päivien sisällä. Onko tuo muovilokki? Ei ollut, mutta joo, hei hei.